Joo, ei muuta kuin lähdetään katteleen taas. Miksi se on tämä sama tilanne päällä täällä, Seppo? Miksi sinä... Älä sano, että se ei ole nyt tallentanut sitä, mitä olen viimeksi tehnyt, vaikka minä en saanutkaan mitään aikaiseksi, niin olisi kiva, jos sinä tallentasit, mitä minä käskin sen, keneen kuva tuossa on. Nykyisin. Joo, ei muuta kuin lähdetään katsoa, että onko tämä tallentanut vai eikö se ole tallentanut. Mutta jos se on tallentanut, niin jaa, koska ei me edistytty yhtään. Jos se ei ole tallentanut, niin jaa, koska ei me edistytty yhtään. Niin että mene sinne. Niin että miksi tää me... Pitikö sinun olla kyykyssä? Mene sinne. Mitä se apinoit siinä? Me en muista mitä minä olin selittämässä. On se sen vissiin tallentanut. Minä en kyllä ymmärrä, miksi sinä siellä lampussa roikut. Niin, to-do list. Ja minä laitan sen tähän näytölle sen to-do listin. Tänään ensimmäisenä on saada sitä vettä, koska ihminenhän ei pärjää ilman vettä, Seppo. Niin, eli periaatteessa ensinnä pitää se pumppu hommata. Ja minä en tiedä miltä se näyttää. Onnea matkaan minä. Joo, missähän semmonen voisi olla? Täällä sitä ei ainakaan ole näkynyt. Täällä kasvaa ruohokin seinästä. Pannaan ovi kiinni, ettei sinne ampiaiset tule tekemään niitä pesiänsä. Pitääkö mun lähteä kauppaan ostamaan joku pumppu? Seppo, mihin sä oot pumpun laittanut? Ensin avaimet hukassa, sen jälkeen pumppuu jossakin hukassa. Mihin tämä menee? Wow. Täällä olikin tuo perskarva. Hetkinen, onko mulla tässä vettä? Kai se nyt olet hyvänä katonut vettä mukaan, kun tuut mökille. Ei siinä ole mitään. Täällä on jotakin kärpäsiäkin sisällä. Minäpä soitan jollekin. Että mistä minä saan pumpun? Contacts, Pekka, Jari, Juha. Soitetaan Jarille. Paskaa. Minä rupean lätisiä ihan turhaan, kun tässä pitää saada pumppua. What? Menin ulos, niin tulin sisälle. Mennään kauppaan. No niin, moposeni. Nyt lähdetään kauppaan. Lähdetään etsiä mulle pumppu, koska jostain syystä Seppo ei ole millään lailla varautunut yhtään mihinkään, kun on lähtenyt mökille. Ilmeisesti on tullut tappelua vaimon kanssa ja hän on lähtenyt nyt sitten mökille mököttämään. Sitäkö varten mökki on keksittykin? Sen nimikin on muuten semmonen mökki, mökötyspaikka. No niin, missähän päin se on se? Varmaan mie veikkaa, että se on tuolla oikealla päin. Oliko mulla joku kartta vai mistä me tiedän mihin pitää mennä? Tämä hyvin. Oi, älä nyt mene toiselle kaistalle. Hyvin menee tämä minun. Oi, heti alkaa mennä perseelle. Ois ollut varmaan fiksumpaa katsoa muuten ensin, että onko mulla bensaa. Oi, ei tarvitse mennä sieltä ojaan kautta. Miksi mulla alkaa tuntua jotenkin siltä, että mien tän välillä? Minä en saa sitä. Missä haaste se on nyt se kauppa? Miten sinä ajat? Oleksi? Joo, hienosti Seppo. Hyvä. Tuleepa pois sieltä. Kopiti! Eikö pääse siltä pois? No niin, yritäpä nytteen. Eihän tässä tuu mitään. Et sano, että se nyt jääpi siihen. Mene sitä. No niin. Mistähän me takaisin pääsen tuonne tielle? Oi, mikä täällä on tämmönenkin? Miten? Mie lähdin käymään kaupassa, niin minä on täällä. Sekin pellolla. Nyt vaan huristat sinne täysin. Nyt mennään yli ja ali. Oi. Oi, mene. Eihän se nyt sillä lailla toimi tämä mopo. Aika hyvin kulkee tämmöisessä ryteikössä tämmönen pikkunen mopo. Ei tästä nyt tullut mitään taas tästä päivästä. Hugatsaa. No niin, pitäis kyllä mennä nytte. Sinun pitää nytten päässä siitä. Minun pitää jotenkin saada vauhtia ja sitten vetää se tuon reunaan. No niin, käänny. Menee. Paska.
minä en pääse pois. Hani. Miksi jos me otan kauheat vauhut, niin miksi tää ei siltikään mene mukaan tonne? Nyt. Melkein. Mene sinne. Seppo, se on mentävää. Minä annan selkään. Perskarva. Tämä tietokonekin ihan tuli kuuma, kun tämä ei riittää tässä niin kovasti. Miksi tämä ei toimi? Nyt menee. Siinä ei ole edes mitään 1000 mäkiä enää. Mene siitä. Nyt. Hani. Nytten. Sinusta ei ole Seppo yhtään mihinkään. No niin, man up, bitch. Minä haen minun Hanin. Kävin kysymässä minun mieheltäni apua ja hän sanoi, että tule pois kyydistä ja VS. Okei, minun pitää varmaan mennä toiselle puolelle, tälle puolelle. Mitä? Noniin. Hyvin meni meidän kauppareissu, ikinä päästy koko kauppaan. Tule nyt. Ihan sikana säästi. Just. Noniin, sit. Pull up. And use it. Pull up. Use pull up. Use pull up. Use it. Pull. Fucking pull it up. Ei tästä tule mitään, Hani. Ei etsit mun perse. Et mene sinne enää. Perse reikä. Tulet sieltä pois. Tulee. Näet sen keskelle tietä, että se ei mene sinne enää. Noin. Pull up. Mene siihen. Use it, fucking bitch. No niin, missä päin on koti? Mennään kotiin ja vissiin se koti täällä päin on. Etkä mene sinne ojaan tai minä annan selkään. Hoppati! Nyt menet sinne. Mene. Joo. Taittuu se matka tältä ojan pohjaltakin. Susia! Oh my god! Katohan, niin täällä on vielä joku karhukin. Ei hyvänen aika. Oi. Nyt mennään. Minä kohta jätän sinut tänne. Ei, se menee vaan syvemmälle. Tämmöstä paskaa. Mulla menee käpy koko paskan kanssa. Jätän tämän kohta tänne. Ala tulla nyt paska, mulla menee hermot. Minä jätän tämän tänne. Minä en saa sitä. Minä juoksen kotiin. Minä en edes tiedä missä minä oon. Tuolta minä vissiin tulin, koska tämän ojan kanssa meitä täällä tappeli aikaisemminkin. Tulee! Voi hemmetti, että mulla menee järki. Oikeasti nyt menee käpy sinun kanssas. Mihin se on ajanut? Se on. Pull up. Pull. Ei! Mä leikun. Mä jätän niinkö seinämme pitkin tällä. Menee jonnekin. Miten tätä pääsee pois? No niin. Ootapa minä nyt muistelen. Joo, minä tulin täältä. Mennään kotiin. Tästä ei tule mitään tästä paskasta. Aja keskellä tietä. Että semmonen päivä. Ei saatu taas pumppua. Et aja sinne ojaan enää. Äp. Joo, hetkinen. Täältäkö me tultiin? Niin vissi. En tiedä, mennään tän. Mikä täällä pallaa? Eikä. Jätinkö minä jonkun palaamaan?
Eiku ai, mie tulin tänne. Jaa, Kalevin luokko. Jokohan mie saan sen kirveen ottaa matkaan tosta. En minä kyllä uskalla sitä. Taas on tuolla. Siellä se elät vaan siellä, Raukka. Minä kysyn nyt sitä pumppua siltä. Täällä kun kerran ollaan. Mä saan jotakin palkintoa. Jes. Hihihi. Oot se iäs kävele, menee, ei oo mulla koko yötä aikaa. Minun pitää löytää pumppu. Me ei kuule mitään, mitä se hypätä, kun tuo huutaa tossa. Siis mitä sä nyt selitit? Mitä sä selitit? Mitä sä sanoit? Siis siitä multa ensin kysyit tupakkaa eilen. Ja sitten sulla olikin sitä tupakkaa, niin päätit, että enpäs minä haluakaan enää tupakkaa. Ok. What? Ne pois. Noniin, vaan pois se. Noniin. Otetaan tuo matka ja lähdetään kotiin. Pitääkö se equip? Joo. Ja nyt, joo. Noniin, mennäänpä nyt sitten. Sulla on taas jalaka hyvässä käytössä. Oi, käytäpä kaikkia jalakoja. Ei tästä tuu mitään. Eikö sitä voi käyttää tämän kanssa? No mene sitten perseeseen siitä. Nyt mennään kotiin. Koetapa pysyä siinä tiellä nyt. Oi. Noniin, joo. Siis mistä mä jonkun pumpun? Niin. Kyllä kaikkeen oppii, kun kovasti harjoittelee, koska on pakko harjoitella, koska ei osaa. Mikä aamusa vastaa? Hyvää huomenta. Ei oo mitään saatu taas tehtyä. Ei oo saatu kahvia kokonaisena päivänä. Joo vettä. 2 makkaraa on saatu paistettua ja syötyä vissiin, mutta ei sen enempää. Pysähyppä. Mistä hemmetistä minä saan jonkun pumpun? Minä voin itse asiassa yrittää laittaa... Eikö niin? Mulla oli täällä se ämpäri vettä tuosta ja sitten kokeile, että saako siitä sitä vettä tuonne. Koska tästä ei tule mitään. Älä nyt... Älä... Hei, rautu. Nätisti. Ai jaa, voinko minä nyt tähän? No niin, nyt ei sieltä tule. Tää Seppo. Kyllä se nyt riittää. Koitapa olla läikyttelemättä nyt ja vie se sisälle. Toista ei pysty kaataan tätä tässä, koska muuten mulla menee käpy taas. Mitä siinä seko? Mitä se? Rauhoitu. Add water? Yes! No niin. Jätä se nyt. Täytäpä tuo. Pystyykö tätä täyttämään tässä? Mitä järkeä tuolla on, kun sillä ei voi tehdä mitään? Mene se nyt siihen. Wow. Olokoon siinä, jos se kerran se vesikin siinä pysyy. Mä en jaksa enää tätä. Nyt pick it up. Put it there. Put that up. Pick that up. Put it back. But what the... Put it back. Put it back. Get the... Pick it up. Put it there. Put it there. Put it in there. There. Put it there. Why? Nyt. Okei, nyt katsotaanpa mitä on saatu aikaiseksi. Ollaan käyty pitkiä ojia tuolla ja oltu 1 yö reissussa siellä ojan pohjalla ja käytiin Kalevin luona hakemassa ei mitään ja sitten tultiin kotiin ja kulutettiin bensaa turhaan. Ei me päästy sinne kauppaan enkä saanut pumppua, mutta minä saan kahvia, which is basically successful. Minä olen onnistunut täyttämään sen, mitä minä aioin tehdä tänään, eli juoda sen kahven. Kahvi on nyt valmis. No niin, tässä pitää olla kuppi. Onko kuksesta? Juon kuksesta. Mene pois sitä! Take coffee. No niin, ja juoppa nyt sitä kahviasi. Siitä litkutat menemään. Ota kaikki. Nyt pitää juua sitä, kun sai. Nyt juuaan. Seppo kahvia. Et sä saa ikinä sitä tyhjäksi. No, mennään nyt. Ei tarvii syödä. Sinä olet laihdutuskuurilla. Nyt juoksepa hakkeen se kirves sieltä, koska sulla loppuu puut. Niin se vähän niin kuin tarvit sitä kirvestäsi. Kalevi, minä tulen nyt hakemaan sen minun kirveeni.
Si oot taas varmaan paljussa ookko. Kyllähän se on, sillä on se naama niin palannut. Ei ymmärrä kato lopettaa. Nyt jossain kotiin. Kirveskäässä tullaan kotiin täältä. Heli. No niin. No en minä tarvi niitä puita nyt. Antaa niin olla siellä ja odottaa saunaa lämmittää kanssa. Minä nimittäin nyt päätin, että minä en sitä pumppua tarvi välttämättä. Niin. Näin, yritysnestettä. No niin. Noniin, päivitys, to-do list. Pannaan se pumppu pois ja lähdetään siihen nyt, että sauna. Pannaanko ensin näitä lämmitä saunoja ja sitten vasta menee saunaan, koska sitähän ei tiedä milloin minä pääsen sinne saunoon. No hei sauna, hyi mikä sotku täällä on. Ja siihen nyt vibraile. No niin, open it. Take log. Put it there. Sitä pitää painaa. Ai niin, se sinun tuhkaluukkus. Voi herra isä, että se on hankala. 2 kertaa painaa tuota hiirtä, että se nopeasti saa sen syttymään tuon tikuun, kun se muuten jää pistä henkkaamaan koko päiväksi. Mikähän järki tässä sitten on, että tuo on tuossa? Sitä varten, että jos vaikka syttyy tulipalo varmaan. Niin, kato, tämän takia. Ei se syttynyt. Hemmetti. Vaan, please, voisit panna sen oven. Nyt koetapa Seppo, kun lopetat, niin tai alat nukkumaan, niin olla roikkumatta siellä.